Arku varmaan tietää. Ota Vilmalle, että tulee näyttää. Ota Vilmalle maantiin. Oi! Nyt ollaan siirrytty, nyt lähetään. Varmaan hyvä fiilis kaikilla. Vai mitä sanoo? On. Halpi, onko sulla jotenkin kerrottavaa? Tää? Otaks jotenkin video? Onko tää nykyajan puhelinmaailmaa? Oo, viimeisen päällä. Erikolla on ekan kerran pesty pelipaita. Ei oo varma. Ei vittu. Ei voittaa kun haisee hyvä. Että mä ikinä on luomua. Kaettavin kuukauteen, että alkaa vähänkään toimimaan ja voittaa kuntoon. Mutta ei se toimii niin leikata. Pieni evästauko. Mä en oo syönyt vielä mitään. Nyt se viitetään huomista peliä kiinni samalla reissulla. Tai nyt puoli tuntia ennen varmaan. Saattaa menee 8 kiinni, mutta silloin saarissa. Niin. Silloin täytyy. Onnistutaankohan me huomennakin vielä? Nipin napin. Nipin napin. Kiitos. Puistohulmi Neste. Pieni kusipaussi. Pian ollaan Porissa. Mihinä se on se? Vilkuta jo! Se oli. Missä se oli sitä? Siitä vaan irtaantunut. No sillä on 3 kaljaa yhtä aikaa auki. Aju, aja sivuun. RK saa ensimmäisen lumipetun. Täällä juodaan lunta. Niin, se haittaa. No suoraan ojaa tavana siitä. On nyt näitten pelleen kanssa mukana täällä vitun reissulla. Kyllä meillä on vähän tammistoka vähän kestettävää etupenkillä. Valomatkaa odotellaan. Me tarvitaan tähän sellainen välisein. Vähän niinku limusiini. Ei vittu, lastentarha. Homma etenee. Alkaa tuntua, että tuolla takapenkillä alkaa olla jo homma sen verran kunnossa, että mä alan pelkää sitä, että onko meillä Artulle huutajia, mennäänkö meidän etupenkille. Pieni kuva maistiainen. No niin. Mainitse hirveä. No niin, käy tänne saata. No! Puolet jyrpääviä. No niin. 1, 2, 3. Mitäs? Pojat tekee näitä jotakin pelaajahaastatteluita takana, mutta me ollaan hajunkaan tässä väisteltiin justi äsken hirvi. Tässä Kasitiellä Porin suuntaan. Poriin on matkaa noin 30, vähän reipas rapiat siihen päälle. Raka meininki, onneksi meillä on puolalaiset rekat edes, tuplarekat tossa edes, niin ei tullut tästä välistä. Kelihan on niin mahtavan paska, ettei täällä näe edes ajaa. Näihin tunnelmiin jatketaan tästä näin. Seuraava raportti tulee sit kun tulee. No niin. Täällä ollaan taas jossakin. Poriin ei ole vieläkään päästy. Kiitos Erko. Mutta nyt vittu. Katsokaa katsoja tää. Mikälainen suomalainen idiootti voi olla kun pääsee parkkipaikalle. Minkälaista roskan määrää. Toi on sit tytöt RK, se on muistaakseni sinkku. No niin, ollaan paikallisessa Matamibubissa ja nyt valmistaudutaan. Ei ollut Vileniemi.
Oota pahengittavat. Oot sä nyt vittuna napanöydä? Kato, ettei sotkeudu noihin sähkölankoihin. A-kirjain. A-kirjain sun pitää. Mä päätän pistää kukka. Siis moneko naama? 5 pitää löytyä. Hyviä. Vittu mä koko päivän pitää ylöttää. Siinä onkin sitten, että siinä on niinku... Tää mies nukkuu tuolla autossa, niin siellä on... Siellä on 3 koota ja O. Tärkein sanasta puuttuu. U. Erkko. Anna mulle nyt tää pisteet. Mä kirjoitan koon. Voisko... Ei vittu, klakas Vaasasällit. Vittu sekoo porukalle. Tuolla on sixpacki. Sulla on mulle piisin. Nyt meni kyllä baarin piteelläkin senat sakasin. Vetää pussia perseeseen. Sulta me saatiin tuo tussi. No. Vittu vehkeä sama kysymys. Mä pitää värittää notiin. Älä naura. Ookiri! Sulla on huutikiri, tää on niinku Nosta sitä paitaa nyt enemmän, se pitää olla tässä ylhäältä kiinni. Tää. Luoksaan muuten... Ei mitään, meni kyllä jäätiin yöveriksi, mutta ei se mitään. Enää. Musta tuntuu, että me ollaan kyllä kikkut. Me ollaan aika lasten renkaas vielä. No, näistä ei ole mitä mä otan, mutta nyt äkkiä on pakko päästä tohon EK. Kaikki on jotakin. Vielä. Siellä on pari pöyssyä matkalla. Mikä sixpack? Sixpackit ollaan entisellä läskillä. Kattokaa, kiku. Kaveri paino 102 kiloa. On hei. Kaveri, no etuhampan ne jo villan viheltä. Toi. Riitä ei saa, tää pidetään hauskaa. Toi idiootti on semmonen, että se rupee jossain vaiheessa haastamaan riistaa. Joo, mutta ei meitä kiinnosta vittua. Se haastaa sit, jos se haastaa, niin... Ei täällä on hyvä keino. Viekö ton nurkan tähän ja vedä sitä käsin. Oli taivani, linnun laulaa ja kuulisi kaivautuu. Sinä sanoit tekemme maamme meidän landerle. Mietin nyt juuri tää on perille kun saavuttiin, kukat kukki tuossui niin. Meri vaan sopi kuin olut puolua. Noniin! Mikä on fiilis? Meillä on mun mielestä kaikilla hyvä fiilis. Huomatkaa, Amerikaaron luottopakki tekee tuolla sopimuksia nyt uusille pelaajille, salibändi. Loukkaantuneena. Solmii uusia sopimuksia. Mä heitit joku biisi. Mä heitit joku biisi, mikä on. En mä ikinä paremmin en laula. Se on poka... Hei, mä sanon sulle, että sä oot paska laulaa. Joo, kiitos. Paska. Se on ihan monotoninen ääni. Ei mitään sävyä koko ääni. Mutta ne videot on hyvin hyvin. No niin. Kiitos. Mut ei, se on totuus. Ja nyt jatketaan. Kato. Joo, mihinkään mun juotamatta. Erkko. Tiski takana. Eikö se oikein? Ei. Joku ne ivas. En mä tärkenyt. No mu. No niin. Vittu ne ei varmaan tunne Arttuukaan siinä pelaajan sitten. Kyllä mä sanon, että onneksi tässä on matkanjohtaja. Ei, nyt lähti haltia laulaa. Pakko käydä kuvaa. Karskisti vaan, kun kirosana kaikaa, hänskeli hei, koko rauraikaa. Ronskisti vaan tätä ruokotonta aikaa, kun rumma sanoo sanotaan niin kuin se on.
Permanto kun meikäläistä otti takaraivoon, niin se tuli herma ja sitten tuli turpa ja käsiäkin palli ja harmitti. Ennenkin on laulettu ja notit pantu nippuun, minä lauloin sitten laulun ihan suoraan romantiikka seisomi jätkälle. Porakorven Akseli pornokuvan näytti, siellä oli hämähäkkiväärin. Ajoiko tuntuu Sarreissa? No hyvältä vielä. Katsotaan 4 tunnin päästä. Katsotaan mitä se kello on. Ehtikö näyttää vähän? Karskitty maan, kun kirjoitanat aikaa ärskitty. Menee yli 5. Vittu meillä on kiva. Mä en tiedä tussiakin, täältä on lainattu jo, niin kaverit on ilman paitaa koko peli. Mä vaan huutelen, koska noustaan seisomaan. En näkyy kuku. Ja sit kun siellä on Erkko vittu sekama, sieltä KKK, niin meillä on joku pakolaispihainen kansa. Missä me ollaan? Nää mennään Ygolan hallista. Vai Erkkilän hallista? Ei. Otan nyt se uusi sieltä. Täällä ollaan. Hieno meininki. On. Jospa häviää tänään. Kyllä. Rankasti. Ja rankasti. Ei oo kuskilla helppoa. Ei oo kuski. Kuskilla on hyvä olla, se käärii meille vähän äänimateriaalia tältä. Niin. Kattokaa. Numero 57. Arttu Kukko. Nyt. Ei oteta mitään resinää. Mä lähdetään hakemaan niin, että Salpa ja Arttu Kukko voittaa tän koko peli. No ei mitään. Yritetään huutaa niin paljon kun lähtee kurkusta ja säästellään vielä huomiselle ne kovimmat huudot. Silloin koko saatana joukkue meidän. Nyt on vaan yksi. Se eka erä ja peli on 1-1. Ei kummaltakaan oikein mitään sellaista
Tuntui vähän, näytti vähän, että Jospa vähän painosti enemmän, mutta Salpalla oli hyvin yksittäisiä paikkoja. Aika tarkkaa peli oli toi eka erä, mutta ei mitään. Lähdetään toiseen erään. Me lähdetään parantamaan toiseen erään. Toivottavasti joukkue. Kyllä, me tehdään näin. Se on pakko tehdä. Ei mitään. Peliä on tällä hetkellä Rauman kotijoukkueelle Salpalle 5-1. Toista erää pelattu 13:37. Näyttää hyvälle. Me odotetaan vaan kun erä loppuu tai jos Arttu tekee pisteenkin, niin me huuetaan niiluja kun me jaksetaan. No joo. Toinen erä takana ja tilanne on niin, että Salpa jostain vastaan 5-2. Et tässä ei ole mitään hätää kotijoukkueella, kun ne vaan pittelee oma paikkansa, niin tästä mennetään. Tää on hoidettu, pisteet on kotiin hoidettu. Jos ne vaan nyt pittelee ja lyö sitä 5-7 pelaajaa sinne lisää vaan pakiksi, niin se on luottomiestä. Eiks niin? Me käydään tuolla meidän pohjanmaalaisessa transiitissa, missä ei ole edes matkustajille paikkoja, vaikka meitä tulikin 8, niin käydään sieltä hakees paikallista pontikkaa. Ja täällä on näitä meidän miehiä enemmänkin, niin sanokaa kameralle, hei, te ootte taas täällä. Heissaan! Tosi TV-haltija. Arttu Kukko! Arttu Kukko! Okei, elikkä nyt ollaan tekemässä sitä. Ja Kiku tulee tänne. Ja sitten Kukkosen. saat siinä. Rauman kadulla. Onks täällä pakko olla? On. On. Okei. Mulla pois! Mene Kikullahan mahtaa. Elkko paita ylös! Eikö se paita ylös? Aina mennä laittaa. Ika! Se on jo ylhäällä muilla. Paita ylhäälle nyt saata. Erkko! Pitääkö tää varau tänne? Ei, pitää nyt sovitaan niin. Varau kehi! Erkko paita ylhäälle! Vittu mä joudun töihin. No niin! Mä joudun töihin. Ei tarvi. Joo. Ei tarvi. YKK. Ai, en mä Arttu! Otetaan pallo pois! Jännä peli. Aivan tyhjä. Ettu ylös. 9 minuuttia pelattu melkein. Ja Voimajuomaan. Salpa johtaa 5-3. Mut tuo Jospu painostaa nyt niiluja, et jos ei kotijoukkueen maalivahti olisi nyt tuolla niinku noin terävänä, niin tää olisi jo mennyt vaihtunut tää johtoasema. Tuntuu vähän siltä, että se ottaa kyllä nyt kaiken mitä ilmassa on. Raaka meininki. 40 sekkaa jäljellä. Salpa johtaa 7-4. Se on siinä, kotijoukkueen voitto. Hei! Viimeiset sekunnit Artulla. Arttu
pelistä pieni raportti, laita pojille tuohon Amerikaaron joukkueeseen. Vähän jäi paskanmaku suuhun, kun annoin hyvä syötö sinne laitaan ja kaveri kävi tekemään riparista maalin, niin en saanut syöttöpistettä. Mutta ihan ok se oli, kun voitettiin nyt kuitenkin, niin vähän lohduttaa, mutta kyllä vittu kun vittu päällimmäiset. Terve. Sulla on ihan oma kannatusporukka mukana. Täällä tulee nyt jo paikallisiakin. Kyllä. Niillä on mailat kädessä ja Liput kädessä ja kaikki mitä panilla pitää olla. Niin, kyllä. Ei herra jumala. Täällä on paikalliset kannasta. Me oltiin kans nyt tsemppaas näet. Salpa voitti, sehän pääasia. Lähdekö nyt ajamaan kotiin vielä? Kyllä. Me lähdetään nyt Pohjanmaan. Pääseekö tekin kamera? Moro. Onks teillä nimi? Teo Turunen. No niin, ja mikä sun nimi? No niin, ei mitään. YouTuben suurkuluttajia, kato, niin ne pääsee vielä kattoon tämän. Mikä se kanava nimi? No en mä kerro, mä laitan se sinne Salpa-sivuun. SP Vaasa Blue Fox. Korjaan toisten päin. Blue Fox SP Vaasa. Meillä vai? Niin. Meillä on sunnuntaina peli, niin ei. Elikkä! Salpa ja meidän Arttuhan voitti Jospa. Arttu! Meillä on Erkkokin, mikä sai pankkikortin takaisin.